tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa mä esittelen vähän mun tallin heppoja. Ja sori jos tässä videossa kuuluu vähän mun ääntä oudosti, koska mä oon siis kuvannut äsken mun ehkä pari tuntia ja sitten mä joudun keskeyttämään yhden jutun takia, joten saattaa kuulla vähän eri lailla ääni. Ja tää on siis mun eka tällainen video, joka on tällainen pitkä. Mut ensin voidaan aloittaa Mystic Dragonista. Se on tällainen keski-Aasia-leiriltä oleva hepo. Sen tavainen muoto on tää. Sitten seuraava on Nubble. Se on tällainen Valentin pony. Tällainen ihana. Mä oon käyttänyt tätä aika paljon leirilopeissa, koska se on just niinku täydellisesti sopiva siihen. Ja joo, en tiedä miten, mutta se on vaan aivan ihana. Sitten on Vileotki, tällainen Jorvikin villihevonen. Ja sitten on San andalusiainen talvihepo. Ja oikeastaan Sol. Nyt kuitenkin. Sitten on Pandoria, koska mä vaan halusin nimetä tätä Pandoriaksi. Se on tällainen ihana länkkarihepo, koska se on kyllä. Mielestäni ainakin se on länkkarihepo. Kertokaa teidän mielipiteet vaan, jos haluatte. Ja sitten on Proofcake, H&M Indiana, joka löytyy sieltä aurinkokentän farmilta, eli Jorvikista ja Rahaelistä. Sitten on Water Crystal ja sen tavainen muoto on tää. Ja se on tällainen keskiaikaisleiriltä löytyvä myös. Sitten on seuraavaksi tuolla Max Ghost. Ja se on tällainen Halloween hepo, sen tavainen muoto on tää ja taika tää. Se on sellainen länkkärihevonen. Sitten on Moon ja se on tällainen Pääsenkö mä sun selkään? Kiva, pääsen. Se on Manny. Ja sen tavainen muoto on tää. Ja toi on myös sellainen Andu ja talvihepo. Sitten on Ice Galaxy Hanno. Ja se on tällainen ihana. Ja joo, Hanno on. Ja sitten on näitä uusia tulokkaita. Miksi mä painan tästä taas? Uusia tulokkaita, eli Magic Butterfly, joka löytyy sieltä Goldista linnasta. Ja sen taikamuoto on tää, ja tää on ihana, koska en tiedä miksi, se on vaan ihana. Ja sitten on Villi Konne. Ihana. Ja mä voin vaikka lopussa näyttää tän erikoisikkeen elpkituksen, jos jotkut ei tiedä. Mä painan taas tosta. Siis toi ei oo tarkoituksella tehty, että mä painan tosta. Vaan niinku mä vaan vahingossa painan. Sitten on taas talvihepoja. Ja tää on Käskuki. Ja se on tollanen Lipitsa. Ja piparkakkuhevonen. Vähän se joku sellainen kuitenkin. Sitten on taas talvihepo. Arabian hevonen. Tällainen on sen tavainen muoto. Ja tollainen kaptain. Sitten on Alsky, muuli. Tällainen ihana muuli. Ja sitten, sorry, mennään nopeasti, mulla on niin kiire vaan. Sitten on Eisur, näköjään tää takana näköjään. Sitten tääkin on talvihevonen. Tällainen ihana länkkärihevonen. Tai mun mielestä on länkkärihevonen, mutta en tiedä. Ehkä. Sitten on Villi taas. Ja tossa ei vielä nää, mutta näitä hevosia pitää lisää. Ja nyt mä oon päivittänyt vähän tätä. Tai en nyt siihen päivittänyt, mutta laittanut kuitenkin erilaisia hevosia. Toi Villi näköjään vahingossa jäi tohon. Mut seuraavaksi on Wind. Ja se on tällainen ihanan norikumihevonen. Ja
sitten on mm, Wildflower ja se on tällainen mustangi. Aivan ihana. Ja sitten on taas mustangi. Eli Spirit. Tällainen aivan ihana, aivan ihana. Koska mä en voi tietää, että siis mikä mustangi voi olla ihanampi kuin Spiritin näköinen. No, ehkä kaikki on yhtä ihania, mut silti. Sitten on Snow, tollanen aivan ihana. Sitten Raven. Mähän näytin muuten tän jo. Eikö näyttänyt? Tai sitten en. No mä näytän sen uudestaan sitten, jos näytin jo. Sitten se on toinen ihana. Dark Morning Pony. Sitten on Minita. Tää on ihana. Jorvikin pony. Sitten on mun 3 sellainen, minkä mä oon ostanut ikinä. Mähän näytin muuten tän, vai näytinkö? En itse asiassa tainnut näyttää. No, tällainen. Freesiläinen. Ihana. Sitten on seuraavaksi Max. Ei ollut Max Ghost, vaan Magic Idol. Tämänkin mä taisin näyttää. Siis come on. Joo, siis mä tarkistin just vielä, en oo näyttänyt tätä vielä. Ja tää on siis tällainen talviheppo taas. Tällainen ihana. En nyt osaa lausua se rotua, koska se on aika vaikea lausuttava. Näytinkö mä jo Max Ghostin? En tiedä. No, mä korjaan tän jossa editoidessa, jos mä en oon jo näyttänyt tän. Mut Max Ghost, Halloween hevonen, tällainen tavainen muoto. Sitten on seuraavana Flashfire. Ja se on tällainen Schwarzwaldin rautias. Ihana. Ja mä oon tehnyt tällä Konstankaa videoi. Sitten on Angel. Ihana andalusialainen. Sitten mun aloitushevonen Hedruad. Tällainen aivan ihana. Ja sillä on toi valkoinen länkkäri, jota en tiedä miksi. Sillä on nyt tässä. Mut sitten on Eternal Friend. Ja se on tällainen ihana Jorvikin hevonen. Ja sitten on Blue Key. Ihana villihevonen. Tätä mä käytän aina jossain villiropeissa. Sitten on Chaos Whisper. Ja tää on tällainen ihana joku. Tämän näytin just. Eli on enää 4 hevosta näytettävänä, koska nää. Ja sitten on vielä yhdet tuolla laitumella. Eli Little Candy. Sitten on Fast Lady Mustangi. Muuten toi Little Candy on Jorvikin ensiplani. Ja sitten päivitetään taas vähän ja otetaan noi vikat hevoset. Okei, mä päivitin sitä. Mä en tiedä onko se nytten ihan oikein. Mutta seuraavaksi on Kiteboy, jos mä en nyt vielä näyttänyt sitä. Mustangi. Sitten jo näyttää, että miten toi on tossa, koska sen takia, koska mä lupasin näyttää sen liikkeen. Sitten on Transkis, eli Eye of Dove. Tollanen. Ja sitten vielä pikana. Eli mä näytin jotain, mutta kuitenkin tämän Billin tempun näytän vielä. Eli tää on tää ihana pukitus. Aivan ihanaa. Enkä voi kestää, miten se on ihana. Mutta heippa!